1, 2, 3, 4. Hyvät naiset ja herrat, Niko Kivelä! Pitäjä oli mun takana siinä. Mä olin niille jätkille silleen, painukaa nyt vittuun täältä. Niin ne jätkät oli näin. Mut sehän sanoi. Mietin vaan, että Tampereen poliisilla on varmaan helvetin vaikeet. Ne ottaa yhden mikrofonin ja menee torille silleen. Kuuluu. No niin, ja kaikkialla on huumeita, niin tulkapa tuohon jonoon. 400 metrin siisti parijono menee se. Osaan silleen. Taas. Älä astu siihen Sikivelle, saatana! Polttakaa lehmät! Shut the fuck up! Ja hei, kaikki on huumeita, niin tulkaa